Hei, olen Anderson, opiskelen Suomea, nyt Sedussa. Olen 39-vuotias ja olen psykologi. Olen brasilialainen. Olen asunut Suomessa 2 vuotta. Olen naimisissa suomalaisen naisen kanssa ja hän auttaa minua paljon suomen kielessä. Opiskelen nyt kuberturvallisuutta jälkissä. Kiitos Into Seinäjoki. Olen onnellinen nyt 4 kuukauden jälkeen, koska opiskelen ja kuuntelin paljon suomen kieltä 2 päivää viikossa. Opin paljon suomea. Ihmiset Into Seinäjoella ovat ystävällisiä. Suomi ja Brasilia erilaisia työpaikkana, koska Brasiliassa on töissä paljon stressiä, paljon hierarkia, pieni palkka, ei juostua. Suomessa katsoin koko ajan Into Seinäjoki. Ihmiset ovat onnellisia työpaikalla, haluavat tulla töihin, paljon juostua, ei stressiä, ehkä, ei hierarkia, mies ja nainen tasa-arvoinen. Minulla on tärkeä viesti kaikille yrityksille. Kansainvälisyys, se on tosi hyvä asia työpaikalla. Voi myös tuoda haasteita, mutta se voi tarjota yrityksille useita etuja sen erityistarpeista ja tavoitteista riippuen. Kiitos paljon.